Mulla on ollut kasvamassa tässä kurkkua ja paprikaa ja nyt nämä alkaa olla sen verran isoja. Mä en tiedä, miten tää on selvinnyt edes näin pitkälle tässä pienemmässä ruukussa. Mun pitäisi siirtää tää nytten isompaan ruukkuun. Tässä näkyy jo vähän tollasta kukan alkuakin. Niin nyt mä ajattelin siirtää ne isompaan ruukkuun, niin se pääsisi paremmin siitä kasvamaan. Mun olisi siis pitänyt tehdä tää jonkun aikaa. Paprika nytte on vähän pienempi, silloin on varmaan ihan hyvä aika just siirtää, mutta meillä on ollut niin keväisiä säitä, että me ollaan oltu Venlan kanssa melkein koko ajan pihalla tehty meille kevättä ja hakattu, kun meidän terassi oli oikeasti, siinä oli varmaan semmoinen näin paksu kerros jäätä, niin me hakattiin sitä pois ja Dennis oli ihan kauhuissa, että jääkö terassiin jotain jälkiä, kun mulla oli semmoinen pistolapio ja Venlalla oli semmoinen vasara, millä se hakkasi sitä jäätä ja huukohan sitä sitten innostui ihan hakkaa koko terassin paljaaksi, niin nyt meillä on sitten terassilla kevät. Paitsi että nyt on luvattu, että tässä viikonlopun aikana voisi tulla lumipyry, mitä ei todellakaan toivota, mutta on ollut kyllä nyt ihanan lämmintä. Niin. Nyt on tänäänkin pilvinen sää, niin mä ajattelin, että nyt mä voin tehdä sisähommiakin vähän ja laittaa siirellä näitä. Mulla on vaan nyt hirveän niin kuin vähän mitään paikkaa, missä mä pystyn kuvaamaan, koska mun kameran jalka meni rikki silleen, että se ei jaksa kannatella tota mun kameraa, vaan kun mä laitan sen, niin se lopahtaa niin, että se linssi tippuu näin alaspäin. Ja sit mä joudun aina kuvaa semmosessa paikassa, mihin mä saan johonkin hyllyyn tai jotain, koska mulla ei ole ketään, kuka voisi olla mulle kameramiehenä. Niin mulla on nyt vähän vaikeuksia aina tämän kuvaamisen kanssa, mutta eiköhän mä selviä. Sitten sinne. Joo, näihin isompiin ruukkuihin. Ja monta kiviä. Nää on semmoista ruukkusoraa. Mä sekoitan sitä vähän sinne multaan. Niin sit siitä tulee vähän ilmavampi siitä mullasta. Mä tänne. Nyt meidän pitää laittaa vähän muuta. Kaataa siihen pohjalle. Ja kädellä. Sä voit auttaa siihen vähän kädellä. Noin, sitä se laittaa tänne. Noin, sit me pitää kaivaa vähän semmonen kuoppa sinne, mihin me laitetaan sitten toi kurkku. Kuppi on valmis. Otetaan, kun tää iso me laitetaan tohon isoon ruukkuun, otetaan mieluummin, aloitetaan paprikasta. Mä käännän sen ylös, mä oon kastellut sen just, niin se ei niin oo kuiva. Oho, tuli iso klöntti. Sit mä laitan sen tänne. No minun väkkiin toinen kasvi. Minä annan sulle sen, äiti peittelee tän ensimmäisen. Nyt on ensimmäinen istutettu sinne. Nostetaan tää vähän tähän sivuun. Sitten ottaa siinä, kun se kastellaan. Sitten tehdään tänne se kuoppa. Minä tein jo kuopan. Äiti vähän tasoittaa tästä reunaa. Sä teit hienosti. Noin. Sitten tulee seuraava kukka. Äiti antaa sen sulle täältä. Oi, mikä kyntti. Siinä näkyy vielä toi. Nyt sä voit ottaa käteen sen. Varovasti, tosi varovasti. Ja sit laittaa sen sinne kuoppaan. Hyvä. Just näin. Otetaan muuta sinne reunalle. Tähän me tarvitaan vähän lisää muuta ehkä. Mitä laitan? Otetaan vähän lisää. Saanko minä laittaa?
Se on korjakaa tossa. Siinä. Kastele vähän joka puolelta sitä muuta. Hyvä. Se riittää. Siitä otetaan seuraava. Nostetaan tää vähän tuohon sivuun. Täytyy antaa täältä tän seuraavan. Ja varovasti. Kastellaan täältä joka puolelta. Täältä. Sieltä myös. Tuota ei käy. Ihan vähän vielä. Pikku tippa. Noin. Hyvä. Sitten vielä tää. Senkin on valmista. Sen jälkeen on valmista. Me viedään nää vielä sinne tuohon keittiöikkunalaudalle, koska äitin pitää siivoa se kasvihuone, kun siellä on ne joulukuuset. Kun mä en vaan jaksanut yksin kantaa, kun Denniksellä oli se jalka leikattu, niin joulukuusia ylös, niin mä oon vienyt ne sinne mun lasiverannalle kasvihuoneeseen. Niin me ei olla vieläkään kannettu niitä, vaikka Dennis on pystynyt jo kävellä. Kiitos! Kävellä parisen viikkoa. Mutta kaata itse. Niin sinä kaadoitkin kuuta itse. Tosi hienosti. Oi, nyt mulla on ihan muutaset kädet, kun mä koskin sun. Mitä meidän pitäisi nyt mennä tekemään? Tiskata ne. Pestäänkö kädet? Joo. Mennään. Pistin nämä tosi pienet. Niin, nyt on jo seuraava päivä ja mulla on tänään alkamassa uusi projekti. Mä joskus puhuin, että mä haluaisin ton mun takana olevan ton ruokailutilan seinän ottaa hirrelle. Mutta sitten mä en ollut ihan varma, että jos siinä on ollut joku oviaukko tai miltä ne hirret näyttää. Ja sitten mä ajattelin, että se on vähän iso projekti. Niin, sitten mä ajattelin, että mä ehkä kuitenkin kokeilen eka, että tuliks tästä lämpimämmän näköinen, jos mä laitan siihen tapettia. Niin mä laitan siihen tällaista vihreätä tapettia. Mulla on tätä samaa sinapinkeltaisena tuossa meidän keittiössä. Niin mä ajattelin, että tää sopisi ehkä tänne, kun täällä on muutenkin mulla seinää vihreänä ja vihreän sävyisiä juttuja. Että se voisi sit sopia siihen. Ja sit mä ajattelin tuoda, kun meillä on semmonen vanhapuinen sänky. Ja meillä on toinen ihan samanlainen sellainen sänky. Niin tuoda sellaisen tähän ruokailutilaan ja tehdä siitä vähän niin kuin sohvan. Että laittaa siihen isoja tyynyjä niin kuin selkänojaksi. Niin mä luulen, että sit siinä voisi juoda kahvia ja lueskella lehtiä ja kirjoitella ehkä päiväkirjaa tai semmoista. Niin mä ajattelin kokeilla, jos se toimisi, koska tää on hirveän avara tää meidän ruokailutila. Niin sitten siitä tulisi ehkä kodikkaampi, jos mä toisin sen tänne. Mutta ensin mä ajattelin laittaa tämän tapetin sinne seinän taakse. Tai siis siihen seinään, siis tietenkin ei taakse, vaan seinään. Ja sitten kokeilla sitä sänkyä, että miten se sopisi siihen. Minusta keikkaa. Vähän tänne päin.
vuotta vähän. Ihana. July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I couldn't get him off my mind. On tapettia seinässä ja sänky ruokailutilassa, tai sänkysohva. Sänkyhän tämä oikeasti on, mutta sohvan tyyppisen mä tästä ajattelin tehdä. Se voi olla jonkun mielestä outo, että ruokailutilassa on tällainen, mutta musta sopii tähän vanhaan taloon tosi hyvin. Ja kun tässä on tosi kiva istuskella, voi lukea lehtiä ja juoda kahvia. Mulla on nyt heti semmoinen fiilis, että eikö minä ottaa tuohon kuppikahvia ja pari keksiä. Ja tästä tuli oikein kiva. Mä otan vaan, että niistä tulee töistä kotiin, niin sit se näkee, että mitä mä taas on täällä puuhailu. Mä en ole kertonut sille mitään, että mä aion tehdä tämmöstä, niin katsotaan mitä se sanoo. Enemmän tyynyjä mun pitää tähän ostaa. Ja mä halusin semmosia isoja selkänoja tyynyjä. Onko se nyt sitten 50x50, että nää on jotain 40x40 nää. Ja sit mulla on kaksi tämmöstä ihan tavallista sängyn tyynyä. Ja nää on jo semmosia, mitä me ollaan otettu pois käytöstä meidän makkarista. Että nää on niin vähän mennyt tämmöseksi huonoksi. Ne on pesty niin monta kertaa. Niin ostaa vähän napakampia tyynyjä. Niin sitten tähän selkänojaksi, että siitä saa kunnon semmoisen sohvamaisen. Ja sitten mä laitoin nyt tähän näin yhden semmoisen petauspatjan kaksinkerroin. Ja sitten tommoseen parisängyn peiton. Ja sitten semmoisen vielä ihan pienen viltin tähän näin. Niin tää ei ole vielä niin pehmeä kuin mitä mä haluaisin, että se olisi. Niin mä aion nyt käydä tilaamasta, ainakin Etolasta sai. Niin kuin vaahtomuovi, että voi mittatilaustyönä, niin kuin, että ne leikkaa sen sulle sopivaan palaan. Tai sitten ostaa vaan joku patja, ne leikkaa siitä. Mutta mä halusin, että se olisi oikeasti paksu, koska tää on aika syvä sänky. Niin sitten kun istuu sohva, niin mä en halua, että tää reuna painaa siinä, että se olisi suunnilleen niin kuin samassa tasossa kuin tää reuna. Niin semmonen, ja kun nämä vanhan ajan sängyt, niin nämä on paljon kapeampia kuin nämä nykyajan sängyt. Niin sitten nuo tavalliset patjat, niin ne ei sovi tähän automaattisesti. Niin pesukone alkoi linkoa ja se pitää hirveän kovaa meteliä. Toivottavasti se ei ole hajoamassa. Mä kuulen sen tänne asti, vaikka se on pari huonetta tuolla päin. Toivottavasti ei hajoa nyt. Mut joo, nyt mä alan laittaa teille tän videon. Toivottavasti tykkäsit. Tää oli nyt harvinaisen pitkä video. Toivottavasti joku teistä jaksoi katsoa tänne loppuun asti. Ei jos jaksoit, niin kiitos. Ja muista tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja sitten voit käydä katsomassa Instassa, mä päivittelen näitä yleensä nopeammin kuin mitä mä tänne YouTubeen, jos mä teen jotain tämmöisiä muutoksia, niin Instagraminkin voi tulla seuraamaan, jos haluaa. Mutta nähdään taas seuraavassa videossa. Moikka!